Moikka. Привет. Ой, привет. Привет. Yes. Vähän harjoitellaan vanhoja asioita ensin ja sitten opiskella uutta. Kun sä tutustut venäläiseen ihmiseen tai puhut eläinten kanssa joskus, kysy heidän nimeä, jos muistat. No esimerkiksi, ootapa. Ensimmäisessä kuvassa on opettaja. Здравствуйте, как вас зовут? Как вас зовут? Kyllä, здравствуйте, как вас зовут? Joo, mä kirjoitan ehkä tänne. Здравствуйте, kyllä, как вас зовут? Joo. Hyvä. Tyttö. Привет, как тебя зовут? Kyllä. Привет, как тебя зовут? Joo. Koira. Привет. Kyllä. Как? Как тебя зовут? Kyllä. Тебя. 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 Joo. Как тебя зовут? Yes. Pappa. Vaikka mun pappa ja sä haluat tutustua. Здравствуйте. Как вас зовут? Kyllä. Miksi sä puhut sille здравствуйте, как вас зовут? Kun hän on tuntematon. Joo, ja vielä. Tai vanha. Joo, kyllä, tuntematon ja vanha, kyllä. Здравствуйте, как вас зовут? Joo. Entä mitä pappa vastaa sinulle? Mitä mieltä olet? Venäjäksi, mitä se sanoo? Привет. Ja kyllä. Sitten nimi. Joo, привет. Ivan esimerkiksi. Ivan, miesten nimi. Joo. Ja Ivan, привет. А как тебя зовут? Hän kysyy sinulta myös. Как тебя зовут? Kyllä. Joo. Okei, okay, lapsi. Mun lapsi. Привет. Как тебя зовут? Yes. Joo. Ja vielä mumma. Mun mumma. Здравствуйте. Как вас зовут? Joo. Здравствуйте. Как вас зовут? Yes. Ja tuo nuori mies, joka on ehkä 20 vuotta vanha. Привет. Как тебя зовут? Kyllä, как тебя зовут? Miksi? Hän on nuori mun ikäni. Joo, okei, okay, hyvä. Muista tosi hyvin, Jere. Kiitos. Yes. Nyt mä poistan nämä kaikki. Se vähän kestää. Ootapa. Joo. No niin, valmis olen. Mennään eteenpäin. Nyt. On semmoinen tehtävä, että ensin sä luet. Lue ensimmäinen dialogi, ei kun tämä ei ole dialogi. Tämä on pieni teksti. Näetkö sen? Joo. Joo. Lue se äänen ja sitten mä kysyn sinulta kysymyksiä. Itämoi Rak. Sivo savutsi Anne. On its Finlandi, its savut Tampere. Ja ne kaverit pa finski, pa angliski, tsutsut pa ruski. On sinat. No. No. Joo, on sinat, no. No, niin, vielä. No, univo. No, univo, net, detei. Kyllä, hyvä. Etä.
kata, kun mä esittelen, en muista toista tai toista henkilöä tai toista. No, mä esittelen. Tässä on. Joo, Valeri. Tässä etä moi minun. Mun. Etä moi druk. Joo, sana etä. Etä. Moi. Moi. Druk. Druk. Joo, etä moi druk, kyllä. Ivo, zavut. Ivo. Ivo, zavut Janne. Kyllä. On živjot Tampere. Voisitko toistaa? On živjot. Živjot Tampere. Tampere, kyllä. Kyllä. On ženat. Он женат. Но у него нет детей. А у него нет детей. Hyvä. Joo. Nyt ymmärrätkö muuten tämän tekstin? Joo. Joo. No katsotaan. Joo. Как его зовут? Как его зовут? Его зовут Янна. Hyvä. Joo. Где он живет? В Тампере. Yes. Откуда он родом? Из России, из Франции. Из Финляндии. Из Финляндии, кюлла. Откуда ты родом, Ере? Из Финляндии. Откуда ты родом, кюлла? Йо. А я из России. На каких языках Янне говорит? Янне говорит по-фински, по-английски и чуть-чуть по-русски. Кюлла. Он женат? Да, нет? Да. Он женат? Мита за таргойта? Он женат. Наймисиссе. Йо. Ты женат, Ере? Не. Нет. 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 Kyllä. Joo. У него есть дети? Ei lapsia. Нет. Kyllä. У него есть? Onko sillä tai onko hänellä lapsia? Нет. Нет. Joo. У него нет детей. Kyllä. А у тебя есть дети? Ере. У тебя есть дети? Нет. Kyllä. Hyvä. Toinen pieni teksti. Voitko lukea se? Ito, Lena. Anna ruska, no, sivat Finlandi, Oulu. Oulu. Hyvä. Anna kaverit pa ruski, pa ispanski, i tsutsut pa finski. Tsutsut. Mä tykkään todella paljon, miten sä puhut venäjäksi. Okei. Okay. Anna niin, Samusem. Jei, vasim näet sä tulet. Kyllä. Kyllä, kyllä. Kaikki oikein. Hienosti luet. Joo. Mikä, ei kun, kak jo zavut? Lena. Lena, kyllä. Какой она национальности? Она русская. Hyvä. А ты, Ере? Я из Финляндии. Hyvä. Joo. Tai sitten я фин. Я фин. Joo. Я фин. Tai я из Финляндии. Kyllä. Tämäkin käy. Joo. Где она живет? Она живет в Оулу. Joo. На каком языке она говорит чуть-чуть? По-фински. Хорошо. Yes. На каких языках она говорит? Она говорит по-русски, по-испански и чуть-чуть по-фински. Кюлла. Она замужем? Она замужем? Да? Нет? Нет. Нет, kyllä.
ni zamužem. Tai siis mä sanon ni zamužem, mutta kun minä kirjoitan ne zamužem. Joo. Ona ni zamužem. Niet. Kyllä. Skolko jej let? Ona 18 let. Kyllä. Joo. Kato. Skolka? Kuinka paljon, kuinka vanha? Skolka? Jej. Ona jej. Let. Ona jej. Joo. Ona jej. Kuinka vanha hän on? Ei, kun suomen kielessä vähän eri tavalla tämä toimi. Joo. Сколько ей лет? Ей 18. Кюлла. Сколько тебе лет? Ере. Не, 17 лет. Кюлла. Йо. Ja, и sitten vielä yksi pieni teksti. Voitko lukea se? Привет. Привет. Я Ксения. Не, 17 лет. Из России. Ja, sivu Finlandi. Ja Sivu Lahti, kaveri paruski, pa finski, i tsutsut pa angliski. Ja Samusen, u minua trou ditei. Yes, kyllä. U minä. U minä. U minä. Joo, mulla on u minä. U minä. Troje, kolme. Joo, troje. Детей. Детей. Дети. Дети. Muistatko tämän sanan? Lapsi. Kyllä. Joo. Okei. Okay. Ja nyt kato. Tämä mun teksti, viimeinen teksti, auttaa nyt sua. Auttaa sua kertomaan. Eli kerro nyt itsestäsi kokeile. Se... Joo, se vähän auttaa, kyllä. Kokeile, yes. Ja mä kirjoitan. Ja, joo, ootapa hetkinen. Ootapa, mä en ole valmis vielä. Odota. No niin, nyt. Privet ja Jere. Nie, 17 let. Eis Finlandi ja sivu Lahti. Я из Финляндии живу в Лахте. Кюлла. Я говорит по-фински, по-английски и чуть-чуть по-русски. Может, кто есть? Я? Мита? Мита за тет? Я? Я говорит. Говорю. Говорю. Йо. Я говорю. По-фински, по-английски и чуть-чуть по-русски. Кюлла. По-фински, по-английски. Ты говоришь по-французски? Нет. По-французски? Нет. Окей. По-английски я... Ой, я. И чуть-чуть по-русски. Кюлля. Мы думали, что кто-то забыл палян. Пеная. Я не это, чинат. Йо. Я... Не. Нет. Синат. Йо. Я не женат. Синат. Кюлла. Я не женат. Хюва. Йо. Микса эт пуху я не замужем? Коска са ва наисилле. Йо. Йо. Я саут миес. Кюлла. Я не женат. У тебя есть дети? Не. Окей. Ja katso nyt viimeistä lausetta. Mulla on, mulla ei ole. U minä, mulla on. Mulla ei ole, u minä нет. Tai sitten ensimmäinen, kato ensimmäinen pieni teksti ja viimeinen lause. Он женат, но у него нет детей. Miten sä sanot, että sulla ei ole lapsia? У меня нет детей. Yes. У меня. Sana. У меня.
Yes, eli se. Hyvä. Joo. No niin, nyt tässä on sun pieni tarina. Voisitko sä lukea sen uudestaan? Nyt lukea. Luetko, kiitos. Tämän sun oman tekstin. Voitko sä lukea? Jere? Joo, mä olin jo aloittamassa lukea, mutta mulla meni mikki. Ai ja. Ja, nyt, privet. Ja Jere. Mien sinnansat leet, ees Finlandi ja sivu plahti. Ja kaveri pa finski, pa angliski, itsutsut pa ruski. Ja niet sinat. Omia niet. Juu, minia niet, ditei. Ditei, kyllä. Omia niet, ditei. Onko sun kissa koki siellä? On. Oliko se koki? Torjassa on. Torjassa häiritsee se. Ei. Se opiskelee meidän kanssa. Joo. Okei. No niin, kiitoksia. Tosi hyvä. Ymmärrätkö kaiken? Joo. Joo. No niin. Ja nyt. Muita tervehdyksiä. Mitä muuta voit sanoa, kun tervehdit ihmisiä? Aamulla, kun sä heräät, ja jos sulla on joku venäläinen kaveri vieressä, sä sanot sille, dobre utra. Dobre. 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 Odota, kirjoitan väärin. Dobre utra. Dobre utra. Joo, mitä se tarkoittaa? Hyvää huomenta. Kyllä. Joo, milloin sanotaan dobre utra? Aamulla. Aamulla. Joo. Kyllä. Hyvä. Okei. Okay. Ja sitten aamu loppuu. Ja 12. Neljään. Meillä Venäjällä on päivä. Joo. Ja me sanotaan dobrý deň. Dobrý. Dobrý. Deň. Deň. Joo. Dobrý deň. Sä voit sanoa missä vaan ja kenelle vaan. Se käy kaikille. Ei ole väliä, onko hän tuntematon tai tuttava, vanha ihminen, lapsi, ihan kaikille. Ja myös dobre utra, sama juttu. Ymmärrätkö? Joo. Joo. Joo, okei. Okay. Eli jos on päivä, sä menet töihin tai menet yliopistoon, kouluun, opettajalle voit sanoa, no ehkä ei sun... Hei, ehkä ei sun luokkakavereille, koska se kuulostaa vähän superkohtelealta. Eli joo, luokkakavereille aina privet. Tämä on paras tapa tervehtiä heitä, sun ystäviä ja kavereita. Joo, dobre utra. Tämä kyllä sopii myös ystäville ja kavereille. Dobri день, ehkä ei. Joo. Aina sano privet sun ikäiselle. Joo, tämä käy aina. No niin. Miksi mä puhun dobrý deň? Jere, dobrý deň. Miksi mä nyt puhun dobrý deň? Nyt on päivä. Joo. Joo, ja kohta on ilta Venäjällä ainakin. No niin. Päivä loppuu ja sitten ilta tulee. Vecher. Viideltä. Vecher alkaa. Ja me sanotaan dobrý vecher. Dobrý vecher. Kyllä. Dobrý vecher. Joo, sitä käytetään samalla tavalla kuin dobrý deň.
hyvä päivä. Joo. Eli ehkä ei sun, joo, ehkä ei sun kavereille tai ystäville. Dobri večer. Mutta dobre utro kyllä käy ihan kaikille. Joo. No niin. Ootapa. Otan tämän pois nyt. Joo. Sitten sä menet nukkumaan. Ehkä 12 illalla. Mutta Venäjällä se ei ole ilta enää. Tämä on yö. Yö alkaa 12. Myös Suomessa. Onko Suomessa myös yö? On. 12. On. No niin. Joo. Ja mitä me sanotaan? Suomeksi me sanotaan mitä? Hyvää yötä. Kyllä. Ja venäjäksi spokojnej noči. Spokojnej noči. Joo. Spokojnej noči. Spokojnej noči. Kyllä. Eli jos mä sulle puhun spokojnej noči, sä vastaat mulle myös sama. Spokojnej noči. Joo. Spokojnej noči. Ihan kaikille käy. Mutta ehkä ei tuntemattomille, koska jos sä oot vaikka junassa yöllä, matkustat junalla ja samassa hytissä en tiedä, joku tuntematon matkakaveri, ehkä ei sille sä sanot. Ei, ootapa. Sä et sano sille spokojnej noči, koska sä et tunne häntä. Joo. Okei. Nyt. Reagoi. Привет. Здравствуйте. Joo, nyt mä oon sun kuka? Opettaja. En. Nyt mä oon sun ystävä. Joo. Sä tunnet tosi hyvin. Joo, eli привет. Привет. Yes. Доброе утро. Доброе утро. Kyllä. Joo. Miksi доброе утро? Vastataan samalla tavalla. Joo, mutta miksi утро? Miksi ei день, вечер? Miksi доброе утро? Sä toivotit hyvää huomenta. Joo. Joo, koska on aamu, utra. Joo, kyllä. Dobri den. Dobri den. Joo. Muistatko vielä, mihin aikaan? 12.4. Yes, kiitos, kyllä. Reagoi. Dobri večer. Dobri večer. Joo. Spokojnej noči. Spokojnej noči. Joo. Miksi sä sanot mulle spokojnej noči? Kun on yö. Joo, kyllä. Ja mä menen nukkumaan. Ja sä menet nukkumaan. Kyllä. Hyvä. Joo. Okei. Mitäs muuta? Miten voimme harjoitella näitä vielä? Ootapa. Joo. Kato. On kello 9 aamulla. Sä tulet töihin. Mitä sä puhut sun työkaverille? Miten sä tervehdit heitä? Здравствуйте, доброе утро. Joo, kyllä. Mutta valitse vain yksi. Joo. Доброе утро tai здравствуйте. Entä sun esimiehelle? Mitä sanot? Здравствуйте. Kyllä, tai? Доброе утро. Yes. Joo. Okei. Okay. Kello on 3 ja mihin sä menet?
No vaikkapa, en tiedä. Menet pankkiin. Mitä sä puhut virkailijalle, pankkivirkailijalle? Dobrý den. Joo, tai? Strastuita. Yes, dobrý deň. Okei. Okay. Ilta, on ilta. Kello on 8. Ja soitat ehkä sun mummolle. Ja mitä sä sanot sille? Dobrý večer. Tai? Privet. Kyllä. Yes. Joo. Ja sitten sun, no ehkä sun tyttöystävä aikoo mennä nukkumaan. Kello on 11 illalla. Mitä sanat sille? Spakoina noci. Spakoina noci. Kyllä. Hyvä. Kiitos. Joo.